Kyrpä ja Aisa pilluun, kyrpä ja Aisa pilluun. Terve, minä olen Herkko Punajuuri ja tervetuloa Business TVn pariin. Business TVssä keskitymme itse asiaan, eli bisnekseen ja pääteema on tietenkin, milläpä volyymillä lähdemme Anteeksi, Herkka Punajuurella on kurkussa vähän ongelmia, mutta keskitymme bisnesteisessä, niin millä volyymillä lähdemme liikkeelle ja tietenkin kohde. Mikä on kohde ja karvaton, puhdas, tauditon. Tämä on se teema. Meidän täytyy keskittyä tuotteen ympärille, joka on mineraalisaippua, markkinat, paskanen perse. Voitto. Tästä tulee sitten tämä voitto ja saamme sitten tämän käyrän ylös. Koska käyrällä teemme sitten loppujen lopuksi tämän tuloksen ja voiton. Minä olen Herkka Punajuuri ja ensi kerralla katsomme Business TV:ssä sitten muita juttuja. Tääl! Pitää sitä aina kato kuvata. Sanoppas tuonne katsojille, että niin, ootko saanut pillu? Ei todellakaan. Hetki. Ei no, sinä! Kyllä minä osaan, sinä mutta... Sinä voidaan, kyllä minäkin! Voisa niitä sen naapurissa. Tuossahan asuu, kato tuossa, niin... Kyllä minä ne on nähnyt. Tuossahan asuu semmonen... Olisiko se 18-vuotias? Tuossa asuu meidän asukkaan. Semmonenhan se on tummanhiuksinen, kato, niin... Niin, kuitenkin. Minun voisi vielä lähteä tuossa. Muuttaa muu. Kyllä, kato sitä voisi kannikkaa, mutta kato pisti. Kyllähän sitä voisi ohi mennä, kato, niin... Ohi mennä, tuossa. Tuossa, niin... Mersun konepeltiä vaan sitä. No mitä, Bruno? Mitä? Ai ai. Oho, oho. Rupais kierto ilma kulkemaan. Bruno, tulepas tänne. Ohoho, ei. Istu. Ei. Ei, kun istuppa siinä nyt. No vittu. Bruno, vittu, tää kamerata on vielä saatana. Akka siellä makko. Vedäs pillu paljas. Vedäs pillu paljas nyt heti. Vedäs pillu paljas nyt. Kyllä se hereillä oli, kun silmä liikkui. Silmä liikkui. Nuuskoa pitäis tänne näin suohon, että pitäisikö me tuossa jossain päässä hakemassa kiurukoilta. Että mitä nuuskoa sinne on tullut ja Sitten minä ajattelin, kun niitä tarinanurkkia on nyt niin paljon toivottu. Toivottu, niin kerrottaa nyt joku juttu tuas. Joku reissu. Minä ajattelin, että minä ehkä kerron sen reissu, kun minä siellä Jyväskylässä kävin silloin. Eli menin sinne, höyläsin, söin leivän ja tulin takaisin. 400 kilometriä sitä nyt ajua tullua sitten. Mutta siinä oli sitten muita juttuja, oli siinä sitten, että mikä johti mihinkin ja näin pois. Olen minä sitä joskus tannut ohi menen mainita, mutta... Minä voisin nyt tarinanurkkakassiin kertoa sitten tämän reisun kokonaisuudessa, että miten se meni. Suositun videohan on tarinanurkka vitonen. Mutta 20, niin kun, jos 20 suositunta videota laitetaan nyt, niin... Että 20 suositunta videota multa, niin siinä on kuitenkin 6 tarinanurkkoa. Siinä 20 sakissa, 6 tarinat. Ja kyllä niitä nyt aika paljon on katsottu, niitä tarinanurkkeja. Niin samahan niitä on kerrottu silloin niitä tarinoita, kun niitä tykätään kerta kuunnella.
Mä tällä viikolla tullut se tarinarukka 8 jo sitten. Sitten ja tuota... Tavallaan niin pahimmat tappukset on kertonut, mutta on sinne sitten kaikkea muita tarinoita löytyy. Vähän lievempiä juttuja, mutta aina on jotta kuitenkin niin pientä niissä sattunut ja näin, että... Kyllä. Mä oon semmoset, että aikaisemmin netistä, minkä se mun tappaa uutissivun, niin Iltalehen vaikka niitä Iltasanomat, niin siellä ei puhuta kuin yhdestä asiasta. Vladimir Putinista. Joka päivä sanoo joku asiantuntija mukaan eri lailla, että Putin nyt se haluaa nyt tulla Suomeen ja Ruotsiin ja blää blää blää, niin tuota... Eikä nyt yksi mies voi olla syyppiä joka asia. Kun miettii nyt kuitenkin, että kuinka monesta muusta se Yhdysvallat on rikkavat käynyt ryöstämässä, niin koko ajan on vaan se Putin syyppiä kaikke. Putin sitä ja Putin tätä. Vaikka joku intialainen peltiseppä nyt tippus lentokoneella alas 3 promille humalassa, niin siihenkin todennäköisesti olisi Putin syyppiä. Semmonen tunnelma, niin kun tuossa Venäjältä koetetaan nyt niin porukalla ahisto ja ärsytte oikein urakalla, että saata sitten väkisin joku tämmönen konflikti aika. Ihan pitää ottaa huomioon, että ne on lehet, jotka kirjoittaa. Ja lehethän voi kirjoittaa varsinkin joku iltapaska, niin sehän voi kirjoittaa ihan mitä vaan. Vähän ihmeellisesti tuonne tunnustaa, että joka päivä joku asiantuntija sanoo jonkun arvio. Jonkun arvio ja näin poispäin. Mutta ei kai tässä tämän kummasempia. Laitetaan homma pakettiin tältä päivältä ja ciao ciao!